Hyvää tätä päivää ja alkanutta viikkoa. Tämän viikon aamuhartauksien aiheeksi olen valinnut Sinä saat uskoa. Ja ajattelin ensin miettiä vähän tuota otsikkoa kysymyksen muodossa. Eli mihin sinä uskot? Mihin sinä luotat? Luulen, että tähän löytyisi monenlaisia vastauksia. Ja ainakin jos tämän kysymyksen kanssa lähtisi tuonne kadulle ja haastattelisi ihmisiä, että mihin sinä uskot? Mikä on se, mihin tai kehen sinä luotat? Ja kyllä on tällaisia kyselyitä on paljon tehtykin ja niistä on tehty tilastoja ja tutkimuksia. Minulla ei tässä käsissäni ole sellaista tilastoja tai tutkimusta, mutta itsekseni mietin, että mitähän tähän mahdettaisiin vastata? Luulen, että osa ihmisistä sanoisi joitakuita auktoriteetteja, tiettyjä tahoja, joihinka he turvaavat ja luottavat ja joiden sana painaa ja on luotettava heidän mielestään. Jollekulle ehkä se, mitä enemmistö ajattelee, on se, mihinkä uskoo ja luottaa. Jollekulle median näkemys. Ainakin ehkä tietyn median näkemys voi olla se, mikä on viimeinen sana ja sellainen sana, johon turvautuu ja jota voi itsekin sitten omassa elämässä siteerata. Joku uskoo omiin tuntemuksiinsa, tunteisiinsa ja siihen, mitä ne kertovat ja viestivät. Joku uskoo kokemuksiin, sellaisiin kokemuksiin, mitkä liittyy sinne oman elämänmatkan varteen. Ja aika monet varmasti voisivat vastata, että he uskovat tieteeseen. Tieteen viimeisimpiin tuloksiin ja siihen, mitä tieteelliset julkaisut ja tiedemiehet kertovat. Olisi varmasti monia muitakin asioita, mitä sieltä katukallupista saisi kerättyä ihmisten vastauksina. Mihin sinä uskot, mihin sinä luotat? Sinä saat uskoa Raamatun sanaan, Jumalan sanaan, joka on luotettava ja kestävä perusta. Raamatun sanaan, joka on totuus ja joka on monin tavoin koeteltu. Raamatun sanaa, joka on Jumalan ilmoitusta ja Jumalan rakkauskirje meille ihmisille, myös meille tämän ajan ihmisille. Psalmissa 119, jakeessa 160 sanotaan, totuus on sinun sanasi perusta, oikeat ja ikuiset ovat sinun päätöksesi. Tänäänkin saat koko elämäsi painolla luottaa siihen, mitä Raamatussa sanotaan. Elä sen mukaan, rukoilla sen mukaan ja nähdä, että Jumala on sanansa takana. Taivaallinen Isä, kiitos sinun sanastasi Raamatusta, joka on elävä ja voimakas, joka on kuin kaksiteräinen miekka. Kiitos sanastasi, joka rohkaisee ja lohduttaa. Kiitos sanastasi, joka paljastaa ja ennen kaikkea, joka johdattaa tänäänkin Kristuksen luokse. Siunaa tämä päivä Jeesuksen nimessä. Aamen.